Älä kyselee avain. No niin, nyt sitten lähdetään. Ei, mitä paskaa me ollaan ostettu. Saa nähdä. Saatiin me ainakin 2 tauon. Päällimmäisenä sanoo, että se on tuolla, että onko se jonkun pinon päällä. Se voi olla. Siellähän se on. Muuten ihan hyvä, mutta tuo on joku norsu istunut päällä. Sehän on kurtusa vähän. Niin on näkee. No eihän tuo ole lainkaan paha. Uusi tuulilasi ja pikkukitti konepeltiin ja vetoon. Niin. Kokeillaanko lähteekö se käyntiin, niin ajetaan kärrylle se. Sehän läks käyntiin. Niin läks. No ei siinä mitään, mäpä lähden ajelee sillä niin. Joo. Näheläänpä koton. No niin. Jes, morjes. Laitanko peräkonkin? Laita vaan. Ui, syli. Oho, lasisiruja varisee niska. Pitäisikö ajaa kärryllä? Joo, ei muuta kuin siitä vaan suora. Ei se ota. Noniin. Lisää projektia. Ei se ole näppäsee vaan. Ei, se on tuohan pikkunettihomma. Pikkunätti. On raju peli. Siinähän tuommoiset mahdottomat kuppipenkit on ihan vakiinakin. On peli. On peli. Ruvetaanko heti purkaa ja Niin. ensi viikolla koppamaaluksille. Kyllä. Joo. Kaikkia raapoja sitä tulee ihan. Tutkitaanpa vähän sitä ja ihmetellään, että... Mä en tiedä, onko se on huomenna jo nipussa. Joo, voi se sitäkin. Sehän saisi sitten käydä katsosta. Niin. Ihmetellään. Jahas, joo. Sieltä olisi lasit lähtenyt veksiä niin sinne ne on hienosti. On siellä pressu alla, että vähän saataisiin jotenkin siivottua järkevästi pois ne, mutta en tiedä miten tämmönen lasi oikein oppisesti irrotetaan, mutta mä menin ja hyppein se palasiksi. Sitten vetelin puukkosahalla. Puukkosahalla sen mitä sai niin noita liimoja pois tuolta välistä. Ja nyt sitten kaivoin tuolta tallista
Tai pihavarastossa. Kylmäsää pihavarastossa on ollut tämmönen laatu. Oliko tää joku kerni? Aika fermi. Tuommoinen tosi hieno. Oho. Tosi hieno niin tuommoinen kova-ääninen konjes. Niin. Ajattelin tässä nyt, jos ihan nopeasti heittäisi tuommoisen pikku prokkikset ajas nuo liimat pois ja loput lasijämät, niin täällä on tää lasilipua tuli tästä, kun mä tuota kattua irti, niin vähän sen tuohon ja niin. Arvelinpa nyt, että ajan nuo saumat tuossa yhtäkkiä pois, niin pääsee sitten siivoon tämän kaiken lasipaskan pois, niin pääsee sitten vähän suunnittelemaan seuraavaa vaihetta, että purkuhan se on seuraavana sitten. Mutta otetaanpa tuosta tommonen nopea liimojen irrotus. Joo, sehän osoittautui vanha vermi oikein hyväksi. On nyt ajettu liimat ajettu enimmät pois. Tähän toki syy, miksi ne taettiin ne liimat pois, on se, että lähti ne lasinpalaset, mitkä oli jäänyt tuohon liimaan kiinni. Kun tässähän tulee kattopelti tuohon päälle, taikka vaihdetaan katto. Riippuu vähän miten niin tällä vanhalla liimalla nyt ei ole niin väliä, vaikka sitä vähän jää tuolla. Mutta nyt pitää ruveta siivuamaan vähän. Matta, mä vetelen nyt pikkusen vielä tuolta jo katon kautta imuroin. Niin pikkusen tätä säläppää tältä pitkin poikin, niin jos vähän pyyhkis imurilla enimpiä pois, niin mukaampi sitten jatkaa. Pitää sitten melkein ottaa joku iso puulaatikko ja tuolta heitellä nuo lasisäläpät sinne ja vähän siivota tuolta sisältä, niin sitä voidaan vielä tarvittaessa liikutella ajamalla. Ei mitään, jatketaanpa imurointihomma. Joo, nepä ois enimmät ajettu pois. Tässähän nyt on semmonen homma vaan, että tuo lasisiruthan on vähän samalla niinku hiekkapuhallushiekka, että vaikka kuin hyvin se luulet siivu. Oho! Vähän puukkosahan karannut tuolta, mutta ei haittaa. Oon mä näköjään astunut sinne lommonkin tuo yhteen kohtaan. Niin tuo lasisiruhan on vähän semmonen niinku hiekkapuhallushiekka, että vaikka sen kuin hyvin siivua, niin sitä kyllä aina jostakin varisee. Mutta tässä nyt se ei sinänsä haittaa, kun saadaan nyt nuo sisältä siivottua nuo isoimmat lasit nyt pois. Tuulilasi ja tuo kattolasi ja sitten vielä sen jälkeen semmonen oikein tarkka imurointi joka paikkaan, kun niitä vähän tosiaan puretaan ihan hylsyksi kopaaksi, niin kyllä ne sitten kun sitä muutaman kerran pyörittelee ympäri sitä, niin eiköhän ne enimmät sieltä varise pois ja loput sitten kun ruvetaan ajamaan tällä rallia, niin kyllä ne sieltä tulee esille ja sieltä sitten pikkuhiljaa niin löytyy ja katua, mutta niin joo, tää nyt oli tämmönen vähän nopeampi yhden miehen tämmönen iltanyppäsy, niin otetaanpa sitten seuraavaksi saa tallipäällikkö tulla kaverina siivuamaan nuo tämä sisustaa sitten. Sisustan kaverina. Täälläkin on jotain piuhoja ja kaikkia mahdollista. Jettä menee. Oi vitsikö. Hankala kuvata ja tehdä samaa. Rattikin. Vauhdilla. Joo vai.
Eikä siinä. Tää melkein haki tommonen trukkilava ja siihen lavakaulukset laittaa ja sillä lähti eteen. Tästä on moottorisaakin laittaa kuntoon. Ja siivota muutenkin vähän. Ja pitäis tuolle nyt keksiä, että mitä me vielä tuolle tehtäis. Mutta mietitään sitä sitten jossakin toisessa vaiheessa sitä, että myydäänkö se nyt osina vain pois ja niin keskitytään tuohon sitten ihan täysillä, että saadaan tuosta tehtyä mahdollisimman hyvä. Jaa, se on tallipäällikkökin tullut työmaan. Ja se on Teemu on tallipäällikkö, minä oon ihan joo-mies. Mä sain hirviä sotkua aikaiseksi. Otetaanko pikku siivousprojekti? Ei kai sinä muuta ole. Tehdäänpä se. Nostetaan tuohon lavalle ja viiään johonkin järkevälle loppusijoituspaikalle. Mitä sanoit? Tortsi. Minkälaisia tortseja sä tarvitset? Vähän tuo 20. Käykö ihan porakone vai ihan mopedi vai minkälaista? Joo. Siinä on vielä 20 tortsia vorako. Mä vähän kuvailen sun. Mitä me meinattiin tällä autolla tehdä? Ai me vai? Niin. En mä tiedä. Ajetaanko me joskus tällä rallilla? Pitäisikö me vähän ajaa? Vois meikin ajaa. Pikkusen kattopeltiä ja tuulilasia. Joku hätäiset turvakaaret. Niin. Jostakin huonekaluputkesta vähän. Mattotelineistä, siinä olisi valmiita mutkia. Niin, ja sitten trampoliini. Trampoliini. Joo, ei. Tosiaan ois vähän ajatus, että jos tuolle 106 saisi vähän niinku jatkajan tästä. Just. Joo, semmoiset. Meillä on suunnitelmat ja on meillä vähän isommat suunnitelmat kuin se, että me laitetaan trampoliinin putkesta turvakaaret tähän. Vähän se joo. Yritetään tehdä nyt tuo 106 rakennettiin käytännössä 2 kuukaudessa niinkö hylsystä ralliautoksissa silloin 19 vuonna. Ja tämänkaan nyt ehkä pitäisikö me jättää vaikka sieltä vuosi aikaa? Niin on.
saadaan tehtyä vähän niinkö kerralla kaikki, eikä sillä lailla, että aina vähän jotakin ja kisoihin testailee sitten. Mutta ei mitään, jatketaan vähän purkuhommi. Täällä on käynyt jonkun sortin vesivahinko. Joo, vähän on. Viemerit tukos. Joo. Oli vähän märkää eristetty. Tuo on varmasti niin kauan hyvä, kun se pysyy kuivan. Se on makia, kun se kuulee ruostuu ensimmäinen reikä pohjaan ja se uittaa tuo aivan märäksi. Haisi meinaa ihan lehmän paskaa. Oho. Joo, siistitään vähän sitä vielä enimpiä sieltä pois. Pikku hiljaa. Kyllä vaan. Joko sä oot menossa? Joo, mä tässä justiin penkille katon paikkaa jotain täällä. Oikein tämmöselle kunnon kuppin jakkara. Jaa, sulla on siellä oikein kunnon Joo. istu. Piippolassa kato, pitäis olla viivalla. Vuodesta ei tainnut olla mitään puhetta. Joo, ei ollut vuodesta. Joo, siihen se alkaa asettua, niin muuta kuin nyt vaan kannakkeet tuonne. Mut tuohan pystyy suoraan vetämään, kato pultilla pohjasta läpi. Niin pystyykin, joo. On Se on sivuutta. makia, kun on nämä sivutormäystyynitkin tuolla. Niin. Jos menee lepikkoon, niin kartturille vaan nappi, että... Niin jo heti kun näkee, että lähtee karkaan. Niin. Joo. Joo, en tiedä. Kattopeltiäkin siihen pitäisi vähän vaihtaa ja tuulilasia liikaa. Mutta ei me vielä vaihdeta kattopeltiä, kun me kaaret ekaan, niin saa kato ympäriästi hitsata. Se on nätti nyt, kun ei ole lasia eikä kattua, niin se on helppo. On tässä vähän ennen kaariakin vielä vähän touhua. Meinasitko? Mutta ei nyt viitti purkaa sitä vielä aivan mahdottomasti, niin pitää vähän suunnitella aikaa, että Niin. mitä tehdään. Ja pitää se semmoisena, että sillä pystyy vielä siirtämään omiin avuihin. Näin joo. Näin joo. Näihin kuvia tunnen. Jep. Mennään näille. Näin joo.